Moikka, Paula tässä. Toi seuraava video on mun kurssilta, jossa mä vastaan kurssilaisten kysymyksiin. Jos sä tykkäät siitä videosta, niin oo kiltti, paina sitä tykkäysnappia. Ja laita hei mun kanava seurantaa, näin sä pystyt tukemaan tämmöistä pientä kanavaa. Ja sit vielä yksi asia. Laita sinne videon kommentteihin, että mihin kysymykseen nimenomaan sinä haluaisit vastauksen. Ja Ilkka, tää on siis nuori mies, vähän yli 30. Altistuin töissä rajusti sisäilmalle ja homeelle. Aloin toipua hienosti netistä löytävällä tiedolla ja Well 02 laitteella. Mä tunnen sen laitteen hyvin. Mutta useamman vuoden aikana alvesko-lääke alkoi kuormittaa kehoa. Pääsin sittemmin lääkkeestä eroon. Miten saan kehon tuottamaan luontaisesti riittävästi kortisolia, sietämään kofeiinia, alkoholia ja sokeria tavanomaisessa arjessa? Miten saan katkeamattomat yöunet? Palaako hormonitoiminta normaaliksi? Monttelukast, tavanomaiset vitamiinit ja lisäravinteet vaivaan jo käytössä. Ruokavalio on tip-top, en ole ollut valmennuksessa. Tässä on hyvin annettu taustatietoa. Toki jos olisi tullut vastaanotolle, niin sitten sinusta pitäisi täyttää semmoinen 10 sivun systeemi. Ja mähän en pidä siis vastaanottoa, muistakaa se. Eli tämä on hyvä ja tärkeä kysymys. Ja moni muukin tunnistaa tämän varmasti, ketkä on altistuneet. No ensinnäkin nämä sun mainitsemassa lähteet. Tämä alveskohan on tämmöinen inhaloitava kortikosteroidi, kaikille vaan tiedoksi, että se on siis kortisolilääke. Ja sitten monttelukasti on taas lääkeistä käyttää astmaan ja allergiseen nuhan hoitoa ja muuta. Ja nyt hei, sitten tämä varsinainen. Eli siis kun sun keho nyt, sä kerrot täällä, on altistunut sisäilmalle tai homeelle ja niin poispäin, se on aina ihan valtava stressi elimistölle, niin kuin sä oot huomannut jo. Ja silloin tulehdusvälittäjäaineiden tuotanto lisääntyy huomattavasti ja silloin immuunijärjestelmä ja hermosto joutuu älyttömän koville. Ja ehdottomasti suolistoja maksaa. Siis ehdottomasti suolistoja maksaa. Ja jos tämä altistus kestää pitkään, niin silloin se keho voi jäädä tietyllä tavalla niin kuin semmoiseen ylivirittyneeseen tilaan. Ja sitten kun tämä jatkuu, niin sehän voi johtaa just siihen, mistä sä tästä vähän puhutkin. Eli se johtaa siihen, että ne lisämunuaisten tilanne niin kuin huononee. Siis ne tuottaa ilman muuta sitä, mutta se huononee. Ja sitten yksi asia, mitä tuli heti mieleen, kun mä luin tuon sun kysymyksen, on se, että kun aika on kulunut jo useita vuosia, sä sanoit tässä musta jotenkin niin sen, ja altistus on ohi, niin se ei kyse enää homeesta. Sillä ei ole mitään tekemistä enää homeen kanssa. Eli se on niin kuin ohi siitä. Ja silloin on todennäköisesti juuri näin, mitä mä nyt selitän. Sun immuunijärjestelmän toiminta on siis laskenut ja kun se on heikentynyt, niin silloin kehon sisällä olevat virukset, jotka on siellä piilossa, niin ne aktivoituu. Ja niitä on siis monia. Se on Epstein-Barr-virus, se on HHV6, se on cytomegalo, se on vyöruusuvirus. Ja missä ne on? Ne on piilossa sisäelimissä. Ne voi olla siinä vaiheessa, kun sä oot altistunut, ne on voinut olla vielä ihan kilttejä. Ja sitten kun tulee just tämä harmaa päivä, että sä altistut, ja immuniteetti laskee, ne rupeaa kömpiä sieltä ulos, koska immuunijärjestelmä ei enää pysty pitämään niitä kontrollissa. Ja siitä lähtee. Ja nyt jos tämä sun oireet on jatkunut, itse asiassa Karri antaisit mulle tuolta semmoisen paperin, missä lukee jokaisen kurssilaisen nimi ja sitten siinä lukee kaikki kurssit, missä he ovat. Se on tuossa pöydällä, siinä mun ison näytön alapuolella, siinä jossain avoimena vasemmalla niissä papereissa. Siinä on vaan kaikkien nimet ja sitten siinä on kurssi, millä kursseilla on, niin mun ei tarvitse aina kelata takaisinpäin. Niitä on 2 paperipinoa. Joo, niin silloin kun ne oireet jatkuu vielä yli puoli vuotta, kiitoksia. Kun oireet jatkuu yli puoli vuotta, sen jälkeen kun sä oot päässyt pois sieltä, niin se on lähes aina patogeenia aktivoituminen. Eli se sulla on tapahtunut siellä. Ja nyt sä oot TT1 ja TT2 ja sä oot ollut kilpirauhaskurssilla, mikä on aivan loistavaa, koska siellä on jo niistä patogeenien tappamisesta paljon enemmän ja sitten se, että miten sä teet sen homman. Ja silloin siellä kehossa on niin kuin jatkuva tulitus, tietyllä tavalla semmoinen matala-asteinen infektio. Ei missään nimessä mikään kuume, kova tai mitään sellaista, vaan se rasittaa nyt meidän immuunijärjestelmää, ehdottomasti maksaa aivoja. Ja nyt se, mikä tässä on ongelma, on se, että näiden patogeenien nämä aineenvaihdunta-tuotteet, niin ne on varsin ikäviä. Ja varsinkin sitten meille aivoille, hermoille, immuunijärjestelmälle ja ennen kaikkea maksalle. Ja kaikki tämä kuormittaa nyt niitä sun lisämunuaisia lisää. Eli ne lisämunuaiset on ollut pitkään sun nyt kovilla.
Mutta sä et kertonut, kauaksi tämä on jatkunut. Onko tämä jatkunut niin kuin vuoden, 2, 5, 6, että kuinka monta vuotta se on mennyt. Ja kun se stressi nyt jatkuu, eli siis muistakaa, stressi ei ole se, että mulla on hirveä kiire, mulla on kauheasti töitä, ihan hirveä, vaan sairaus on stressi keholle. Siis sairaushan on se, että se on niin kuin, apua, tämä on ihan hirveetä, ja silloin keho stressaa. Se on ihan sama mikä sairaus, se on ihan vähän sama niin kuin avioero tai läheisen kuolema tai mun on kaikki stressitilanteita. Ja aina kun sä oot kipeä, se on stressitilanne keholle. Ja ensin tulee siis se yliaktiivisuusvaihe meidän lisämunuaisissa, sitten sen jälkeen tulee aliaktiivisuus, sitten me sukalletaan. Ja silloin se tarkoittaa, että se on lisääntynyt alttius kaikille infektioille. No niin, mitäs mä sitten puhuisin vielä? Eli meidän ei pidä tässä vaiheessa missään nimessä ainoastaan niin kuin vahvistaa lisämunuaisia, vaan äärettömän tärkeää on tuo immunipuolustuksen niin kuin vahvistaminen, tukeminen ja hermojen rauhoittaminen. Ehdottomasti sen maksan hoitaminen. Ja maksa on se paikka, missä ne asuu. Ja jos sitä maksaa ei nyt, sille ei anna apua. Se on ihan sama, vaikka olisi 5-vuotias lapsi, niin se maksa tarvii apua. Ja tämä on valitettavaa. Ja kun te käytte sen maksa-osuuden siinä uudessa, TT2 uudessa osuudessa, te ymmärrätte ihan valtavasti sen jälkeen. Mullahan on siellä se ensimmäisenä se rakkauslaulu maksalle. Mä en siis missään nimessä laula. Mun äänelle ei todellakaan laulata. Joo. No sitten silloin kun sä hoidat maksaa, niin sittenhän sä rupeat hoitaa suolistoa, koska maksa on koko aika suoliston kanssa yhteydessä. Ihan koko ajan. Ne on niin kuin, tiedättekö te, siamilaiset kaksoset. No niin. Moni sanoo tänne, että ruokavalio on tip-top. Ei mulla ole mitään ongelmaa ruokavaliosta. Anna olla, Paula. Se on niin kuin hoidossa. Ja se on ihanaa, että sulla on niin kuin tip-top se. Mutta se, että lisämunuaiselle maksalle se ruoka on ihan eri asia kuin joku ehkä ketoruokavalio tai paleoruokavalio, mitkä itse asiassa on painajaisia. Eli siis kaikella rakkaudella. Sitten kun on kondiksessa, niin sittenhän saa tehdä ihan mitä tahansa ja syödä mitä haluaa. Mutta sitten se on eri asia, mutta niillä ei kyllä sit itteensä kuntoon saa. Eli tämmöisessä toipumisvaiheessa lisämunasta tarvii ruokaa semmoisen 2 tunnin välein, että muista se. Eli pieni määrä glukoosia, mineraalisuoloja ihan jatkuvasti semmoisen muutaman tunnin välein. Esimerkiksi nyt vaikka pinaattia ja banaania. Sä otat vähän banaania, vaikka puolikkaan, niin pinaattia kouraisen syöt. Tai sitten sä otat mangoa ja salaattia, tai sitten sä otat marjoja ja jotain muuta. Eli siis on maailman helpointa, kun sä muistat sen, koska muuten sulla on lisämunuaisia tarvitaan, koska nehän nostaa sitten verensokeria. Mä en mene niihin basic-asioihin, ne sitten opetetaan kaikilla mun kursseilla. Eli lisää glukoosia, vähennä rasvaa. Se on nyt ihan äärettömän tärkeää. Sitten se, että huolehdi siitä nesteytyksestä. Ja nyt kun se keho on ollut kuormittunut, niin siis se energiavajehan on ihan valtava siellä ja se hapetusstressi on ihan valtava. Ja nyt se ravintoaineiden kulutus on suurta. Että jos sulla on aikoinaan niin kuin ravintoaineita sun kehon kuluttaa näin, sä oot nyt treenaa, niin nyt se kuluttaa niitä, vaikka sä et tekisi mitään, näin. Koska silloin on niin hirveä tarve korjata itsensä. Elimistö haluaa kondikseen. Noniin. Eli TT1, TT2, sieltä sä opit kaikki nämä perusasiat, maksan, suoliston tuet, ruokavaliot, rytmit ja niin poispäin. Ja viruksista ja niiden kaatamisesta ja tappamisesta on sitten eniten tietoa siellä väsymyskurssilla. Mutta sulla on se kilpirauhasmateriaali ja sä saat sieltä sen, mistä sä saat sen tiedon. Ja erittäin tärkeää nyt muista se, riittävästi energiaa, hyviä hiilareita, maksan ja hermoston tukiravinteet, tietysti magnesiumit ja C ja B ja tällaiset, mitkä sä varmasti tiedät. Ja sitten toi sun kofeiini ja sokeriherkkyys ja alkoholihuono sieto ja mitä sä sanoit, nuo katkonaiset unet tossa, niin ne kertoo vielä sitä, että se keho on vaan palautumisessa. Siis ei ole mitään hätää. Ja siis sun hormonitoiminta palautuu aivan takuun varmasti. Sä oot nuori kaveri, herranen aika. Jos sä olisit ollut 73, niin se olisi ollut paljon hitaampaa. Mutta sä oot 40 vuotta takajanalla, ei mitään hätää. Se vie vähän aikaa, ettei mitään muuta kuin rauhallisena ja eteenpäin ja opettele niitä asioita.